Hyvää iltapäivää siis kaikille ja tervetuloa VS Digihankkeen verkkokoulutukseen. Tällä kertaa meillä on aiheena ryhmätyöskentely verkossa. Ja vaikka me täällä Zoom-alustalla nyt kokoonnutaan, niin meidän aiheena on tänään Teams ja Teamsissa ryhmätyöskentely verkossa. Ja aihetta meille tänään alustaa Maiju Möttönen Sollertikselta. Ja oikeastaan sen pitemmittä puheitta, niin minä toivotan Maijun tervetulleeksi, lopetan oman jakamiseni ja päästän Maijun areenalle. Ole hyvä. Kiitos Merjalle ja tosiaan tervetuloa minunkin puolesta. Eli Möttönen Maiju, olen tuolla e-Sollertikselta Kuopion Niiralasta, mutta tosiaan täällä etätöissä Pohjois-Karjalassa tällä hetkellä. Ja tänään puhutaan nyt sitten Teamsista tosiaan ryhmätyöskentelyn välineenä, ja mä laittelen nyt jakamaan sitten näyttöä ensin heti tähän alkuun. Mistä laitetaan toi PowerPointti sitten pyörimään tueksi tähän minun höpöttelyyn. Kysäsen vielä Merja, että näkyykö ihan hyvin esitys? Kyllä näkyy. Sinne päin. Yes, hyvä. Eli Teams. Sellainen työkalu nyt sitten kyseessä. Ihan minun lempparityökalu, sanoinkin tuossa Merjalle, että kiva, että pääsen puhumaan teille siitä. Niin mikä se Teams nyt sitten oikein on? Niin Teams on Office 365 tiimityön keskus. Teamsin avulla voidaan työskennellä etänä tiimin kanssa, ja se on suunniteltu viestintään ja yhteistyöhön vahvastikin. Ja siellä erilaisia ominaisuuksia löytyy, eli voidaan työyhteisön kesken chattailla, järjestää videotapaamisia, kokouksia, soitella keskenään puheluita, ja sitten lisäksi, mikä suuri juttu tietysti, niin jakaa tiedostoja ja säilyttää niitä. Eli hyvin, hyvin monipuolinen työkalu on kyseessä. Ja mitä me tänään sitten käydään läpi tässä mun koulutuksessa, niin käydään ensin sitä Teamsin käyttöönottoa, jonka jälkeen siirrytään sitten käymään läpi Teamsin ominaisuuksia monipuolisesti, eli keskustelu, uuden kanavan luominen, tiimit, kokoukset ja tiedostot. Lisäksi käydään läpi sitten Teamsin käyttöä ylipäätänsä, että miten ne semmoiset ominaisuudet, joita usein tarvitaan, niin miten ne sitten toimii, esimerkiksi näytön jakaminen. Eli tämmöinen koulutussetti meillä nyt sitten tässä tunnin aikana tulossa. Noin, lähdetään vaan heti syvän päätyjen liikkeelle, eli kuinka se Teams nyt sitten voidaan käyttöön ottaa. Niin Teamsiahan voi käyttää joko Työpoint-sovelluksella, verkkoselaimella tai sitten mobiililaitteen sovelluksella. Tai kaikissa näissä. Eli pystyy valitsemaan sen oman käyttöön näppärimmän tavan sitten käyttää Teamsia. Selaimen kautta löytyy osoitteesta teamsmicrosoft.com ja sitten taas työpöytäsovelluksen pystyy lataamaan koneelle noista paikoista. Ja mobiilisovelluksen sitten taas sieltä sovelluskaupoista. Ja nyt kun ollaan päätetty, että jos me halutaan lähteä ottaa sitä Teamsia käyttöön, niin mitä meidän pitää tehdä, niin toki rekisteröityä sinne ensimmäiseksi. Ja rekisteröityminen onnistuu joko niin, että teillä on käytössä joko työpaikan tai oppilaitoksen tili, tai sitten te kirjaudutte sinne omalla Microsoft-tilillä. Eli siihen löytyy erilaisia vaihtoehtoja. Ja tässä ihan suoraan screenshotteina, että kuinka se sitten toimii ja mitkä ne vaiheet on. Eli ensin valitaan sieltä osoite ja sitten laitetaan sinne salasanat perään. Kun nämä vaiheet on tehty, niin pitää antaa sieltä vielä muutamia tietoja ennen kuin päästään sitä käyttämään. Ja aina kun selaimella, kun lähdetään kirjautumaan Teamsiin ja halutaan ensimmäistä kertaa käyttää, niin tämähän kehottaa meitä avaamaan sen työpöytäsovelluksen. Ihan sen takia, että vaikka selaimella pystytään käyttämään, niin työpöytäsovelluksella, eli tällä ladatulla sovelluksella, se käyttökokemus on selkeästi parempi. Ihan sen takia, että ne kaikki ominaisuudet on minusta paljon helpommin näkyvillä,
kun puhutaan tästä työpöytäsovelluksesta versus sitten Selaimessa. Noin. Ja Teams aina luo automaattisesti sille syöttämälle yritykselle sitten tiimin, kun sinne lähdetään. Ja miten sitten, kun meillä siellä se Teams on vihdoin koneella ja halutaan lähteä sitten työstämään sitä omaa profiilia. Ja aina kun tätä ryhmätyöskentelyssä tai tiimin sisällä käytetään, niin suosittelen tekemään tänne profiiliin jonkin verran niitä muutoksia ihan sen takia, että se on paljon miellyttävämpää vaikka tiimin kanssa keskustella, kun kaikilla on laitettuna sinne kuvat. Eli tämmöistä asioita sitten pystyy tekemään sieltä profiilivalikon kautta. Siellä pystyy myös merkitsemään erilaisia tällaisia tilaviestejä. Eli jos niin kuin haluaa nopeasti saataville omasta profiilista vaikka semmoisen asian, että hei, että on vaikka niin kuin lomalla tietyn ajan, niin tämmöistä pystyy tilaviestin laittaa. Ja sitten näette, tuolla on toi tavoitettavissa kohta, niin Teamsillä löytyy erilaisia ominaisuuksia sitten, että me pystytään niin kuin koko ajan merkkaamaan sitä, että ollaanko me tällä hetkellä tavoitettavissa, ollaanko me esimerkiksi tällaisessa älä häiritse tilassa, että ne viestit ei tule meille, ollaanko me poissa, palataanko me pian, eli tämä antaa meille sitten mahdollisuuksia kertoa niille ihmisille meidän tiimin sisällä, että hei, että mitäs me tällä hetkellä tehdään. Ja ainakin itse käytän esimerkiksi paljon tätä älä häiritse tilaa silloin, kun keskityn johonkin luovaan työhön. Ja silloin mun työkaverit tietää, että hei, että silloin kun mä oon tässä älä häiritse tilassa, niin mulle voi se viesti laittaa, mutta mulle ei tule siitä ilmoitusta. Eli näin myös niin kuin kerrotaan sille meidän tiimille, että hei, että missäs me oikein ollaan tai mitä me sillä hetkellä tehdään, ilman että me ilmoitetaan jokaiselle, vaan että ne ihmiset näkee suoraan siitä, että hei, mitäs tämä tyyppi tekee nyt. Ja mitä täältä asetuksista voidaan myös tehdä, niin siellä voidaan muokata sen oman profiilin ulkoasua. Eli sitä, että miltä me halutaan, että se meidän Teams näyttää, että se on mahdollisimman miellyttävä meille käyttää. Ja myös toki niitä ilmoitusasetuksia sitten. Ja kieltä, eli pystytään käyttämään sovellusta suomen kielellä, joka on tietysti aina mukava juttu. Ja sitten taas toisin puolin myös englanniksi, jos haluaa englanniksi käyttää. Noin. Ja nyt kun meillä on siellä se meidän Teams ja sitten meillä on siellä profiili, niin mikä on tärkeää lähteä rakentamaan, niin mehän tarvitaan sinne ensimmäiseksi tiimi. Ja nyt kun me halutaan sinne tiimi rakentaa, jonka sisällä me lähdetään sitten keskustelemaan, niin se toimii ihan niin, että siellä meidän Teamsin sovelluksessa on tämmöinen kohta kuin liity tiimiin tai luo tiimi. Ja näin me pystytään organisaation sisällä joko liittymään niihin tiimeihin, joita on jo rakennettu, tai sitten me pystytään lähteä rakentamaan tiimiä uusiksi. Eli myös näitä tiimejä, mitä meillä on jo rakennettu sinne, niin voidaan käyttää sitten pohjana näiden uusien tiimien sisällä, niin on paljon asioita, joista ehkä välttämättä kaikkien ei tarvitse tietää tai keskustella, niin silloinhan on ehdottomasti järkevää, että hei, että me jaetaan niitä sen Teamsin sisällä niitä ihmisiä eri tiimeihin. Eli esimerkiksi, että siellä on myyntitiimi erikseen, markkinointitiimi erikseen, ja sitten taas näiden itse tiimien sisälle voidaan vielä rakentaa erilaisia kanavia, joista kohta puhutaan. Mutta yleensä kannattaakin miettiä tätä Teamsia silleen, että ei tehdä siitä semmoista yhtä niin kuin sekasotkua, vaan ehdottomasti hyödynnetään näitä työkaluja sen itse työkalun sisällä, että me pystytään niin kuin mahdollisimman organisoidusti viestimään sitten sen meidän tiimin keskellä. Ja jokainen voi sitten luoda näitä tiimejä, mutta pitää muistaa sitten se, että kun joku luo tämän tiimin, niin sillä on aina enemmän sitten mahdollisuuksia tehdä siellä tiimin sisällä. Eli se, joka vastaa siitä tiimistä, niin pystyy sitten enempi rakentamaan sen tiimin sisälle sitä vaikka esimerkiksi välilehtiä. Ja miten me nyt sitten halutaan näitä tiimejä rakentaa ja mitä siinä on tärkeää muistaa,
Niin se, että kun tiimiä rakennat, niin pitää miettiä heti ensimmäiseksi, että kun meidän puhutaan meidän organisaatiosta, niin onko se semmoinen tiimi, mikä voi olla näkyvissä kaikille? Eli onko se julkinen vai onko se sitten yksityinen? Eli onko niiden, kun äsken katsottiin, niin siellä oli mahdollisuus siihen liittymiseen, eli pystyi joko luomaan tiimiä tai liittymään tiimiin. Niin nyt jos puhutaan sitten tämmöisestä julkisesta, niin silloin kuka tahansa meidän jäsenistä pystyy tulemaan siihen tiimiin. Kun taas sitten jos puhutaan tämmöisestä yksityisestä tiimistä, niin silloin me voidaan määrittää, että ketkä ne jäsenet siellä sisällä on. Eli nyt kun sitä tiimiä rakennetaan, niin tässä näkyy myös kuvakaappauksina, että mitkä on ne vaiheet. Eli valitaan millainen tiimi se on, annetaan sille tiimille nimet ja lisätään siihen jäsenet. Eli yksinkertaisesti se prosessi on silloin tämä. Noin. Ja tässä on nyt sitten kuvakaappauksena sieltä meidän Teamsin sisältä, että miltä se näyttää, kun meillä on siellä sitten esimerkiksi tiimi rakennettuna. Ja Teamsin päänäkymä on siis tämä, että meillä vasemmalla on ne kaikki ominaisuudet tai toiminnallisuudet, mitä me voidaan tehdä, ja sen sisältä sitten löytyy erilaisia asioita. Esimerkiksi nyt, kun meillä on auki tässä tämä tiimit-kohta, niin se tarkoittaa sitä, että meidän tiimin sisällä on nyt sitten tällainen kanava rakennettu. Ja näihin tiimeihin pystyy lisäämään välilehtiä samalla tavalla kuin yksityisessä keskustelussa lisätään. Eli vain tiimin omistaja pystyy sitten lisäämään näihin niitä välilehtiä. Ja kohta puhutaan niistä välilehistä enemmän, mutta välilehtillä tarkoitan esimerkiksi nyt sitten tiedostoja ja vikejä ja muuta. Ja kohta päästään myös näkemään sitten tarkemmin tuolta kuvakaappauksena, että millä tavalla se näyttää sitten se näkymä siinä keskustelussa. Mutta tämä on se päänäkymä nyt sitten siellä meidän tiimin sisällä. Ja niitä kanaviahan voi olla tosiaan myös useita. Eli nyt kun mietitään, että meillä olisi vaikka myyntitiimi, niin sitten myyntitiimihän voi keskustella useasta eri asiasta. Eli voisiko olla vaikka projektit yksi, sitten voi olla liidit, sitten voi olla vaikka yleinen keskustelu. Eli sitä voidaan organisoida sen tiimin sisällä tällaisilla erilaisilla keskustelukanavilla, että mistä me halutaan keskustella, että missä minkä tyyppinen keskustelu on. Ja tämä aina helpottaa tietysti sitä tiedon löytymistä, koska me pystytään myös laittamaan näiden tiimien lisäksi niiden kanavien sisälle erilaisia tiedostoja ja erilaisia vikejä. Ja nyt äsken jo tuossa sivusinkin sitä kanava-asiaa, mutta että tiimin sisälle voidaan tosiaan lähteä rakentamaan sitten näitä kanavia. Ja miten se kanava rakennetaan, niin kanavan vieressä on tuommoinen pistevalikko, josta valitaan yksinkertaisesti, että lisää kanava. Ja sitten siihen voidaan täyttää erilaisia tietoja. Eli muistetaan myös näissä kanavissa, että me pystytään miettimään sitä, että kelle tätä kanavaa jaetaan. Eli vaikka meillä olisi kokonainen tiimi, niin me pystytään tiimin sisään rakentamaan näitä kanavia sillä tavalla, että eri ihmiset osallistuu eri kanaviin. Koska just se, että tiedon määrä ja viestimisen määrä, varsinkin sitten kun etänä työskennellä, niin sehän on tosi hurja. Niin on tärkeää miettiä, että mitkä on ne asiat, mitkä kellekin sitten halutaan näkyvän. Että ei tule sellaista tietoähkyä tai tulvaa sieltä. Ja sitten tiimin sisälle voidaan luoda tällaisia vikejä. Ja mikä tämän vikin idea sitten lähtökohtaisesti on, niin on sellainen, että me käytetään sitä tekstieditorina, jonka sisään voidaan sitten muokata ja keskustella samassa paikassa. Eli että se koko meidän tiimi voi työstää vaikka jotain tiettyä projektia täällä vikissä, niin että kaikki pääsee muokkaamaan sitä live-aikaisesti. Eli jokaisen kanavaan tulee tämmöinen wiki-välilehti. Ja sitten niitä pystyy tekemään tosi useamman sieltä. Ja nyt
näistä vikeistä kerron sellaisen asian ja muutenkin Teamsin käytöstä, eli mikä tämä merkitsemisajatus on. Ja tämä on tärkeää nostaa esille, että aina kun me halutaan siellä Teamsissa ollessa, niin jos me halutaan joku asia tietylle henkilölle nostaa, tai me tarvitaan tietyn ihmisen kommenttia asiaan, niin meillä on mahdollisuus merkata tämä ihminen. Eli se tarkoittaa ihan sitä, että laitetaan sieltä et-merkki ja sitten kirjoitetaan sen henkilön nimi, jolla me pystytään merkkaamaan tämä henkilö ja se nousee sille sitten sinne toimintasyötteeseen ihmiselle tämä viesti. Koska nyt mietitään, että jos meillä on siellä usein määrä tiimiä ja kanavia, niin se, että me saadaan jotain tiettyä juttua näkyviin sille tietylle ihmiselle, niin ehdottomasti on tärkeää käyttää tätä merkintäominaisuutta. Ja Viki on tosiaan siitä huikea juttu, että siellä me voidaan niin kuin työstää jotain juttua vaikka pidemmän aikaa niin, että me kaikki niin kuin päästään lisäilemään siihen. Eli sanotaanko siihen työstämiseen tämä on paras tai johonkin luonnosten tekemiseen, niin hyvä työkalu siellä tiimin sisällä. Koska nyt taas mietitään, että jos me keskustelussa tehdään sitä samaa, että jos meillä on sen tiimin sisällä oma chatti, mutta toki chattiin tulee aina välissä usein jotain muutakin keskusteltavaa, niin se, että se wiki voidaan tehdä jollekin tietylle asialle, ja sitten siellä sen wikin sisällä työstetään vaan tätä tiettyä asiaa, jolloin sinne väliin ei tule esimerkiksi muita keskusteluita. Sen takia wiki on myös hyvä työkalu, ja kannattaa ehdottomasti hyödyntää. Ja kuten nyt jo näette, niin Teamsin sisällä on tosiaan tällaisia useita erilaisia toiminnallisuuksia, johon suosittelen tutustumaan ihan kaikkiin, koska se, että saadaan siitä viestinnästä mahdollisimman mutkatonta sen Teamsin sisällä, niin se vaatii sitä, että käytetään myös sitten niin kuin erilaisia toiminnallisuuksia. Ja kannattaa hyödyntää, ei pelkästään vaatii, vaan niin kuin, että kannattaa oikeasti hyödyntää. Noin. Ja sitten miltä siellä meidän Teamsin sisällä oikeastaan näyttää täällä keskusteluosuudessa ja mitä me siellä voidaan sitten tehdä. Niin kuten näette niin tuolta vasemmalta, niin me ollaan nyt valittuna sitten tämä chatti-ikkuna. Eli äsken kun me oltiin siellä tiimit-ikkunassa kahtelemassa, että mitä tapahtuu, niin nyt me ollaan sitten täällä chatti-ikkunassa katselemassa, että mitäs me se voidaankaan siellä tehdä. Ja tässä on nyt meillä keskustelu menossa tämän henkilön Erkki-esimerkin kanssa, ja siellä me jotain ollaankin jo keskusteltu, kuten näkyy. Eli siellä on aina kellonaika keskustelussa, mitä me ollaan viestejä sitten vaihdettu. Ja me nähdään sitten tässä ylhäältä, kun näette, niin siellä on se meidän keskustelu, ja täältä lisäksi löytyy sitten ne tiedostot. Eli se, että me tämän tietyn ihmisen kanssa jaetaan tiedostoja, niin ne tulee löytymään aina sen keskustelun sisältä. Eli niitä ei tarvitse ehtiä erikseen täältä chatti-ikkunasta, vaan me voidaan niin katsoa sieltä tiedostoista, että hei, että mistä ne löytyy, ne meidän tiedostot, mitä me ollaan sen ihmisen kanssa laitettu. Ja tosiaan näihin meidän chatteihin pystytään myös lisäämään samalla tavalla tuolta plussasta erilaisia välilehtiä, että mitä me halutaan tässä juuri tässä keskustelussa. Sitten ihan niinkin simppelisti kuin se, että jos halutaan aloittaa uutta keskustelua, niin se löytyy tuolta ylhäältä tuommoisesta boksista. Eli aloita uusi keskustelu löytyy sitten tuolta. Ja näitä keskusteluja voi sen organisaation sisällä olla jokaisen henkilön kanssa esimerkiksi. Ja nyt jos me halutaan tälle ihmiselle soittaa, tai laittaa viesti. Eli jos me halutaan juurikin tälle ihmiselle, niin me etsitään just sieltä chat-ikkunasta se tietty ihminen, jonka jälkeen me sitten tuolla oikealla yläkulmassa näette, että siellä on erikseen sitten videopuhelua tai äänipuhelua, niin te voitte soittaa sitten tätä kautta sinne, juuri sille henkilölle suoraan. Eli ei tarvitse tehdä mitään erillistä kokousta, jos me halutaan yhdelle ihmiselle soittaa. Lisäksi tuolla on tuo lisää henkilöitä-nappi, eli me pystytään rakentamaan myös erilaisia keskusteluja. Eli jos me halutaan johonkin tiettyyn keskusteluun lisätä, että me lisätään tähän vielä hei toinen ihminen, että jutellaan jostain tietystä asiasta, niin se on mahdollista näppärästi sitten tuosta kohti. Noin. Ja nyt vielä
äsken kun näytin, että sieltä keskustelun ja tiimin sisällä me pystytään sitten katsomaan niitä tiedostoja, niin me pystytään myös lisäksi, sen lisäksi, että meillä on se tiimi ja meillä on se ihminen, jonka kanssa me niitä tiedostoja vaihdetaan, niin meillä on siellä taas yhdessä toiminnallisuudessa tämmöinen kohta kuin tiedostot, josta me nähdään sitten kaikki meidän tiedostot, mitä me ollaan tänne meidän kanavalle laitettu, tai meidän Teamsin sisälle, mitä kaikkia tiedostoja me ollaan, niin täältä me pystytään niitä laittamaan ja näkemään. Lisäksi siis näkemään. Ja nyt sitten haluan näistä tiedostoista puhua vielä sen verran, että kun me laitetaan esimerkiksi Teamsin keskusteluun joku tiedosto, niin toinen ihminen pääsee sitä tietysti sitten aina muokkaamaan. Eli hän pystyy tekemään siihen muutoksia ja jakamaan sen sitten eteenpäin meille. Eli kun me niitä tiedostoja laitetaan vaikka jonkun tiimin sisälle, niin pitää muistaa, että kaikki pystyy niitä sieltä tiimin sisältä muokkaamaan tiedostoja. Eli sitten se, että jos me halutaan laittaa jotain sellaista, mitä ei niin kuin muokata, niin sitten siihen tehdään eri tavalla, että sitä ei laiteta suoraan sinne meidän tiimiin tai keskustelun kaikkien muokattavaksi. Mutta mikä on tietysti hyvä ominaisuus, niin on se, että näin me voidaan laittaa ihmiselle tiedosto esimerkiksi keskustelu, että hei, että kurkkaatko tämän asian, että onko muutoksia. Ja sitten hän voi suoraan tehdä ne muutokset siihen tiedostoon, eikä tarvitse tavallaan vaihtaa sitä viestiä enää sitten muuten. Eli sillä tavalla tiedostoja säilytellään ja jaetaan täällä Teamsin maailmassa. Ja toki tiedostojahan voi jaotella esimerkiksi tiimin sisällä niin, että rakennetaan kansioita, joiden sisään tiedostoja laitetaan. Eli hyvinkin niin kuin organisoidusti voidaan myös näitä tiedostoja säilyttää. Eli ei tarvitse olla kaikkia vaan siellä tiimissä sekaisin, vaan sitten siellä tiedostot välillä me pystytään rakentamaan erilaisia kansioita, joiden sisään sitten näitä tiedostoja laitetaan. Sitten me pystytään myös nostamaan sieltä yksittäisiä tiedostoja sillä tavalla esiin, että kun me mennään katsomaan tätä tiedostot välilehtiä vaikka tiimin sisältä, niin me voidaan nostaa sinne yksittäisiä tiedostoja niin, että ne näkyy heti ensimmäiseksi. Eli kaikki vaikka sellaiset tärkeät jutut, niin pistää sieltä heti ensimmäisenä silmään. Ja nämä on oleellisia juttuja siinä vaiheessa, kun puhutaan siitä, että meillä alkaa olla tämän vaikka tiimin sisällä ihan hurja määrä tiedostoja, niin sitten toki me halutaan niin kuin organisoida sitä tiedostomäärää ja sitä, että miten ne ihmiset löytää helposti aina jotakin sieltä sisältä. Noin. Sittenpä se meidän seuraava tärkeä asiahan on se kokouksen järjestäminen. Ja mitä Teams mahdollistaa, niin Teamsihan mahdollistaa sen, että me voidaan joko järjestää kokous heti, tai sitten me voidaan järjestää tämmöinen ajoitettu kokous. Eli jos tulisi sellainen optio, että hei, että meidän pitää nyt äkkiä yhdessä kokoontua, niin me pystytään järjestämään se tätä kautta heti. Tai sitten ajatuksena, että me järjestetään joku koulutus vaikka 2 viikon päähän, niin silloin me pystytään tätä kautta tekemään se ajoitetusti. Ja nyt mä haluan muistuttaa myös tämmöistä, eli Teams synkronoi Outlookin kanssa. Eli mulla kun on esimerkiksi käytössä Outlookin kalenteri, niin mä pystyn sieltä mun Outlookin kalenterista suoraan tekemään tällaisia Teams-kokouskutsuja, joka taas sitten ainakin mun työssä on ollut semmoinen mun mielestä helpottava asia. Ja Teamsin tosiaan nyt ollaan siinä kalenteritoiminnallisuudessa, eli nyt kun näet tuolta vasemmasta, me käytiin jo tiimeissä, me käytiin jo chatissa, ja nyt me ollaan sitten tuolla kalenterit-osuudessa. Niin kalenterit-osuudessa tuo ihan punaisella isosti laitettu on se kohta, mistä me pystytään sitten joko järjestämään se kokous nyt, tai sitten laittamaan niin kuin ajoitetusti tämän kalenterin kautta. Ja nyt jos me sitä kokousta kun lähdetään järjestämään, ja jos me painetaan sitä järjestä kokous heti, niin silloinhan me mennään suoraan tähän Teamsin ikkunaan, missä se kokous sitten näkyy. Ja aina kun me lähdetään liittymään, me katsotaan myöhemmin myös sitä näkymää, miltä se näyttää sitten sille liittyjälle se Teams-ikkuna, kun se siihen lävähtää. Mutta tässä me nyt nähdään, että hei, että kun mä järjestän nyt tämän tapaamisen heti, niin miltä siellä mulle näyttää.
Ja mitkä on ne tärkeimmät ominaisuudet? Tietysti siinä ensimmäisenä niin on miettiä tuo videokuva ja mikrofoni päälle ja liittyä sitten kokoukseen. Ja tässä pystyy myös käyttämään suoraan tuota sumena taustaa tai laittaa erilaisia tehosteita sinne taustalle. Eli jos miettii, että haluaa vaikka, on tälleen kotona ja haluaa sitten, että hei, että tausta on sumennettuna, eikä näy sieltä sen enempää, niin sitten voi tehdä niin, että näkyy ainoastaan tämä mun kasvot. Ja siinä on erikseen toi ratas, näette ensimmäisessä kuvassa, siinä on tuommoinen liitynyt siinä oikealla alla on se tietokoneen mikrofoni ja kuva, niin siitä pystyy sitten katsomaan rattaan kautta, jos on vaikka sellaista asiaa, että olet laittanut kuulokkeet päähän tai sulla on erillinen mikrofoni, niin tuota kautta sä pystyt testaamaan, että hei, että toimiiko ne mun ennen kuin sä liityt siihen kokoukseen. Toki kun sä olet liittynyt sinne kokoukseen, niin pitää muistaa, että tämä ei ole sun ainut paikka, mistä sä pystyt säätämään sun ääntä ja kuvaa, vaan siellä kokouksessa ollessa se on mahdollista edelleen. Ja sitten kun me ollaan tästä ensimmäisestä ikkunasta painettu sinne liitynyt kohtaan, eli ollaan menty sinne kokoukseen sisälle, niin huomataan, että meillä tulee tällainen valikko, jossa on sit paljon erilaisia toimintoja siihen, mitä me pystytään tekemään. Eli niin kuin sanoin, niin tuo ensimmäinen ikkuna ei ole se ainut, vaan täällä on lisäksi nyt sitten seuraavassa ikkunassa samat mikrofoni- ja videokuva-asetukset. Eli me pystytään tuota kautta sitten säätämään sitä videokuvaa ja mikrofonia. Ja myös vaimentamaan tai laittamaan päälle. Sen jälkeen siinä on tuo jaa-näyttönappain, josta me pystytään sitten jakamaan sitä näyttöä. Myöhemmin näytän tuossa myös kuvakaappauksena, että minkälaisia näytönjakomahdollisuuksia se meille antaa. Ja tämä on toki se näkymä sieltä työpöytäsovelluksesta, mutta näitä samoja toimintoja on myös selaimen kautta, pikkusen erilaisilla kuvakkeilla toki ehkä. Mutta sieltä pystyy, kun selaimen kautta ollaan, vaikka kirjaudutaan tai tullaan mukaan kokoukseen selaimen kautta linkistä, ei kirjauduta, vaan tullaan mukaan selaimen kautta linkistä, niin me pystytään myös jakamaan näyttöä ja näitä samoja muita ominaisuuksia säätämään. Ja toki sitten siinä on aina se vaihtoehto, että me pystytään myös katsomaan siitä, että ketä siellä on meillä keskusteluissa, ketä meillä on mukana. Ja nyt kun me järjestetään sitä kokousta heti, niin sehän tarkoittaa, että meillä ei ollut kutsuttu ketään sinne etukäteen. Niin se tarkoittaa sitten, että meidän pitää kutsua ne ihmiset. Niin sitten meillä on tässä se ihmiset-kohta, josta me pystytään sen meidän organisaation sisällä niin kutsumaan tiettyjä ihmisiä. Ja nyt jos se ihminen ei olisi meidän organisaation sisällä, niin me pystytään tota kautta, siinä on tuommoinen linkkinäppäin tuossa kutsuhenkilöitä vieressä, niin me pystytään nappaamaan siitä linkkiä. Eli ottamaan siitä linkki jollekin ihmiselle ja laittaa se sitten vaikka sähköpostilla eteenpäin, että hei, tästä pääset nyt sitten liittymään mukaan, jos on tämmöinen nopea kokous kyseessä ja ihminen ei ole sitten meidän organisaation sisällä. Eli sekä, että kun me tämmöistä heti kokousta järjestetään, niin me pystytään joko kuttumaan niitä ihmisiä suoraan sieltä meidän tiimin organisaation sisältä, tai sitten kakkosvaihtoehto, nappaa siitä linkki ja lähettää se sitten ihmiselle, ja ihminen pääsee sen linkin kautta liittymään mukaan. Laitetaan, niin näiden ihmisten sun pitää kokouksen järjestäjänä hyväksyä nämä ihmiset, eli ne tulee sulle sitten odotustilaan. Lähtökohtaisesti oman organisaation sisällä kaikki pääsee aina suoraan, kun taas sitten niin kuin odotustilaan siirtyy ne ihmiset, jotka on tulee organisaation ulkopuolella. Eli tämä on sitten lähtökohtaisesti tilanne. Noin. Ja nyt kun me ollaan puhuttu nyt siitä heti kokouksesta, eli jos tulisi sellainen tilanne, että meidän pitää heti sieltä kokous järjestää, niin se toinen vaihtoehtohan oli meillä sitten se, että kun me järjestetään kokous niin, että se on ajoitettu. Eli me tiedetään suoraan, että hei, että nyt 2 viikon päästä me järjestetään jostain tietystä asiasta kokous. Niin tältä se näyttää sitten se meidän uusi kokousikkuna. Eli mitä meidän pitää sitten sille kokoukselle määrittää ja mitkä on ne asiat, mitä meillä pitää siellä olla, niin toki meillä pitää olla kokouksella aina
otsikko. Sitten me pystytään lisäämään siihen erillistä paikkaa. Eli jos meillä olisi vaikka organisaation sisällä tiettyjä paikkoja, missä se meidän kokous järjestetään, niin tämä on se, mistä me pystytään sitten se tekemään. Ja ajankohta sille kokoukselle. Ja näihin voi aina laittaa näihin kokouskutsuihin niin suoraan tietoja siitä kokouksesta. Ja kannattaakin. Eli kerrotaan niille ihmisille, että hei, että mitäs meillä on tarkoitus nyt sitten tehdä juurikin tässä kokouksessa. Ja toki sitten tätä kautta kutsutaan myös ne osallistujat matkaan. Ja nyt vielä sitten muistutuksena sellainen asia, että jos lähetät tällaisen kokouskutsun, niin linkistä osallistuvan se ei vaadi, että tällä ihmisellä pitää olla Teams-koneellaan. Eli myös ihmiset, joilla ei ole sitä Teamsia koneella, niin pystyy liittymään sen selaimen kautta, joka tietysti niin kuin helpottaa sitten sitä osuutta, jos jollain ei Teamsia olekaan. Eli huoletta voi sanoa niille ihmisille, joilla ei ole, että hei, että pääset suoraan mukaan tästä linkistä, että ei tarvitse olla ladattuna mitään ennen tätä kokousta. Ja paljon tulee nyt asiaa, mutta otetaan toki siihen lopuksi, sanon nyt tässä välissä, että sitten kysymyksiä, että saatte vielä kysäistä tästä setistä, että jätetään sinne aika loppuun jonkin verran myös niille kysymyksille. Eli ei huolta, jos siellä jotain kysymyksiä tulee nyt mieleen, niin otetaan niillekin tuossa sitten slottia. Noin, ja nyt lupasin tuossa äsken, että kun näytin sen, että miltä se näyttää, kun lähden kokousta järjestämään heti sillä ihmisellä, mutta tässä on sitten se, miltä se näyttää liittyvällä. Eli se ihminen, joka tulee sitten mukaan, niin me pystytään itse siinä ennen kuin me sinne kokoukseen liitytään, niin valitsemaan näitä tiettyjä ominaisuuksia. Eli aina kun me liitetään kokoukseen, niin me ei suoraan mennä sinne mikit ja kamerat päällä. Eli tarkoitan siis sitä, että se ei heitä sua suoraan sinne, vaan me pystytään valitsemaan siitä, että hei, että millä tavalla me halutaan siellä sitten näkyä tai tulla mukaan. Ja useinhan voi ollakin, että jos haluaa, niin tekee niin, että ensimmäiseksi siellä kamerat ja mikit on testattu tätä kautta tässä, eli testataan kamera ja testataan mikki, mutta laitetaan sitten vielä pois kokoukseen liittyessä ja siellä sitten laitetaan päälle. Eli ihan kuinka sitten haluaa. Ja tämä on siitä hyvä ikkuna, että tällä voi tosiaan testata sen oman äänensä esimerkiksi, että hei, että kuuluuko se nyt ennen kuin sinne kokoukseen mennään. Ja sieltä näkyy myös sitten vielä tuo taustasuodattimet valinta, mistä äsken puhuin kanssa, että voidaan laittaa semmoista kivaa maisemakuvaa vaikka taustalle myös sen sumentamisen lisäksi. Siellä on kaikenlaisia rantavaihtoehtoja ja muuta hauskaa. Eli jos ei tarvitse ottaa niin vakavasti aina välillä, niin voi hauskuttaa myös kokouksessa olijoita olemalla vaikka sitten rantamaisemassa alkuun. Noin. Seuraava steppi siellä meidän kokouksessahan on nyt ehdottomasti sitten se näytön jakaminen. Eli tätähän meidän pitää tehdä yleensä melkein aina niin kuin tässäkin tällä kertaa jo Merja jako sieltä aluksi näyttää ja nyt minä sitten jaan teille tällä hetkellä näyttöä. Ja minkä takia haluan nostaa tämän ihan tälleen kuvakaappauksena tähän ja kertoa tästä näytön jaosta, koska tässä on sellaisia juttuja, jotka voi kompastuskivenä ehkä sitten olla. Eli yksi iso juttu, mikä siinä on tietysti, niin on aina se ero, että jaetaanko me meidän koko näyttöä vai jaetaanko me jotain tiettyä, esimerkiksi tiettyä ikkunaa tai tiettyä selainta tai tiettyä sovellusta tai mikä se nyt sitten ikinä siellä onkaan. Eli näyttöä pystytään jakamaan tuolla oikealla yläkulmassa, nyt on se neljä, missä se nuoli on, eli riippuen selaimesta tai sitten sovelluksesta, niin meillä on aina tuollainen nuoli, missä on aina tuommoinen neljä, missä on nuoli sisällä, niin se on aina se jakonäppäin sitten, että siitä me pystytään sitä näyttöä lähteä jakamaan. Ja tämä on nyt se näkymä, mikä siihen tulee, kun ensimmäisen kerran sitä painetaan. Eli tässä, kun tämä näkymä tulee esille, niin me ei olla vielä tässä vaiheessa jaettu mitään. Eli ei tarvitse säikähtää, että nyt sieltä suoraan näytönjako päälle meni, vaan tässä vaiheessa me vasta valitaan, että mitä me niille ihmisille siellä meidän Teamsin sisällä tai siinä kokouksessa jaetaan.
Ja kuten näette, niin siellä yhtenä valintana on nyt sitten toi työpöytä. Ja tässä pitää muistaa se, että kun me työpöytä jaetaan, niin silloin me jaetaan aina ihan kaikki, mitä me tehdään siellä tietokoneella. Eli kun se työpöytä on jaossa, niin silloin siitä näkyy sitten aivan kaikki. Eli ajatuksena tarkoitan aivan kaikella sitä, että kun lähdette vaikka pois, teillä on siinä joku PowerPoint-esitys ja te käytte välillä vaikka siellä jollain selain välilehdellä tai siellä kokouksessa, niin silloin siitä näkyy aivan kaikki niille muille kanssakokoustajille. Kun taas sitten, jos me valitaan ikkuna, niin silloin me jaetaan vain jotain tiettyä ikkunaa. Ja tässä, kun me jaetaan tätä ikkunaa, niin sitten taas käy niin, että hei, että jos me ollaan siinä tietyssä ikkunassa ja me halutaan vaikka välillä käydä katsoa joku video selaimen kautta, niin silloin se tarkoittaa, että se ei näy, kun me hypätään sinne seuraavaan paikkaan. Eli me hypätään vaikka sinne selaimeen ja katsotaan videota, niin se ei näy niille ihmisille, koska me ollaan jaettu vain tietty ikkuna, jos se on ollut vaikka sitten toi PowerPoint. Ja tuossa esimerkiksi nyt, kun on lähdetty jakamaan sitä näyttää, niin siellä on ollut auki erilaisia ikkunoita tietokoneella. Eli siellä on toki auki ollut kokousta, kuten näette. Sitten siellä on ollut auki PowerPoint-esitystä. Sitten siellä on ollut auki Teamsin ikkuna. Ja nyt sitten, jos me halutaan jakaa esimerkiksi PowerPoint-esitystä suoraan, niin kuten näette, niin tuolla oikealla on tuollainen PowerPoint-kohta. Eli me pystyttäisiin jakamaan suoraan joku tietty esitys. Eli ei tarvitsisi mennä sen ikkunan kautta, vaan jaettaisiin suoraan sitten se esitys, jolloin se näkyy suoraan myös kokonaiselta näytöltä, eikä niin, että me mennään ensin sinne PowerPointin näkymään, minkä tuossa näettekin, eli siellä näkyy ne diat, ja sitten vasta lähdetään siihen koko näyttöön, vaan tässä me pystytään jakamaan suoraan se esitys. Eli se on nyt sitten ero näissä näytön jakamisen vaihtoehdoissa. Ja myös ne ihmiset, jotka on tosiaan vaikka sieltä selaimen kautta mukana meidän kokouksessa, niin hekin pystyy sitä näyttöä jakamaan. Ja yleensähän tämä onkin tosiaan, niin kuin sanoinkin, niin tärkeä ominaisuus, koska tätä kautta me pystytään niille ihmisille aina näyttämään sitä meidän työskentelyä. Ja sitten lisäksi nyt täällä jokaisessa kokouksessa on meillä se chatti-ikkuna, kuten tässäkin Zoom-kokouksessa, missä nyt ollaan, mutta samoin Teamsissa. Eli aina voidaan, kun siellä kokouksessa ollaan, niin se, miten me viestiä välitetään toisillemme, niin se ei ole ainoastaan sen puheen kautta, vaan meillä on aina siellä käytössä se chatti. Ja se chatti avautuu meillä nyt sitten, kun näette tuolta, tässä on ylhäällä toi valikko, jossa on tuommoinen puhekupla, niin se on sitten se meidän chatti. Eli sieltä me pystytään sitten keskustelemaan pitkin sen meidän kokouksen myös sen chatti-ikkunan kautta. Ja sehän on näppärä se chatti-ikkuna, varsinkin jos meidän tarvitsee jakaa toisillemme vaikka jotain linkkejä. Että hei, että kurkataanpas nyt sitten tänne. Tai että hei, että tässä on niin kuin teille sitten niin materiaalia johonkin, mitä yhdessä siinä käy läpi, että avatkaa vaikka toiselle välilehelle sitten toi, että sieltä pystytään tai jotain testiä tai mitä tahansa, niin se on sitten se ikkuna, josta pystytään myös jakamaan linkkejä suoraan niille ihmisille. Noin. Siinäpä taas sitten se kokonaiskokoustamisesta yleensä. Sitten onkin meidän Teamsin uusimmista ominaisuuksista, mutta ei vähäisimmistä todellakaan. Eli tärkeä ominaisuus, joka nyt löytyy vihdoin myös sitten Teamsista. Erityisen tärkeä just tässä ryhmätyöskentelyssä. Eli nyt kun mietitään, että meillä on siellä useampi ihminen tässä meidän kokouksessa, ja me halutaan tehdä sitä pienryhmätyöskentelyä. Ja useinhan näin onkin, että halutaan jakautua vaikka hetkeksi useampaan ryhmään, niin se on nyt mahdollista myös tuolla Teamsin alustalla. Ja kuinka se nyt sitten toimii ja miten se tehdään, niin sieltä kun lähdetään, avautuu meille kolmesta pisteestä sitten niitä lisää vaihtoehtoja, niin me pystytään luomaan näitä
pienryhmätiloja sitä kautta. Eli jokaisessa kokouksessa automaattisesti pystytään näitä sitten lähteä tekemään. Ja mitä siihen pitää määrittää, niin te näette heti tuossa keskellä onkin toi ikkuna, että minkälaisia vaihtoehtoja ja ominaisuuksia se meille antaa. Eli me pystytään jakamaan näitä ihmisiä niin monen tilaan kuin me halutaan. Eli me pystytään valitsemaan tästä heti ensimmäiseksi, että hei, että kuinka monta tilaa me tarvitaan. Ja me pystytään myös määrittämään, että millä tavalla nämä ihmiset menee näihin huoneisiin. Eli se, että halutaanko me automaattisesti, että Teams jakaa ne ihmiset näihin huoneisiin, vai halutaanko me manuaalisesti määrittää, että hei, että juuri nämä kolme ihmistä menevät vaikka tähän tilaan ja juuri nämä kolme ihmistä tuohon toiseen tilaan. Ja sitten se hallinnoija, joka nämä pienryhmätilat on laittanut käyntiin, eli jotka on jakanut nämä ihmiset näihin huoneisiin, niin hänelle sitten näkyy tämä pienryhmätila kohta, eli tässä nyt oikealla ylhäällä on tämä screenshot sitten siitä, miltä se näyttää meille. Ja tässä tosiaan pienryhmätiloissa, kun tätä testailin, niin siellä ei nyt sitten ketään ollut, mutta nythän tässä, jos meillä olisi jaettuna, niin meillä näkyisi ensinnäkin ne kaikki huoneet, ja sitten meillä lisäksi näkyisi se, että kuinka monta ihmistä siellä huoneessa on. Ja näitä pystytään, tuossa on tuo hallitse huoneita, niin pystytään sitten hallitsemaan siinä käynnissä ollessa myös. Ja lisäksi pystytään sitten lisäämään myös siinä vaiheessa. Eli se, joka nämä pienryhmätilat on laittanut sieltä käyntiin, niin pystyy hallitsemaan sitten sitä kokonaisuutta. Ja tosiaan ne pystytään jakamaan sinne tiloihin, ja sitten ne pystytään huoneet sulkemalla nappaamaan ne takaisin siihen kokonaisuuteen. Eli tämä nyt mahdollistaa sen, että meidän ei tarvitse lähteä tekemään sitä pienryhmätyöskentelyä mihinkään muualle, jos me halutaan palata siihen alkuperäiseen kokonaisuukseen, vaan Teams jakaa heidät nämä ihmiset automaattisesti, ja ne ihmiset, jotka on niissä jaetusuunnissa, heidän ei tarvitse siis muuta kuin lähteä siihen mukaan, eli se, joka tämän tekee tämän hallinnoinnin, niin kuin automaationa se tulee niille ihmisille sitten, että hei, että sä oot nyt jaettuna tänne pienryhmätilaan, ja sitten sut palautetaan myös tämän hallinnoijan kautta takaisin tänne ensimmäiseen tilaan. Eli tällainen on breakout rooms-ominaisuus sitten Teamsissa, toiselta nimeltään toki, että pienryhmätilat sitten tässä suomenkielisessä versiossa. Erittäin tärkeä ominaisuus justiinsa sen ryhmätyöskentelyn kannalta. Ja siitä hyviä ominaisuuksia tosiaan on, että pystytään aina valitsemaan, että kuinka moneen jaetaan ja jaetaanko automaattisesti vai manuaalisesti sitten siellä Teamsissa. Ja näitä kaikkia ominaisuuksia pystyy myös testaamaan ihan vaikka itsekseen. Eli tarkoitan sillä tavalla, että tämäkin screenshotti on otettu niin, että tällä kokouksessa ei ole oltu muita ihmisiä, mutta ollaan pystytty kokeilemaan, että hei, mitä ominaisuuksia se antaa ja miltä siellä näyttää. Eli sitäkään ei tarvitse stressata, että niin kuin ensimmäistä kertaa tarvitsisi, jos lähtee tämmöistä kokousta vetämään, niin lähteä ihan kylmiltä, vai oikeasti tehdä sellaisen testikokouksen ja käydä siellä kahtomassa, että hei, että miltä sitten se näyttää aina, kun jotain tiettyjä ominaisuuksia niin kuin lähdetään kokeilemaan. Sitten seuraava asia on meillä tosi tärkein myös, koska nythän me halutaan usein sen lisäksi, että me halutaan järjestää näitä kokouksia tai ryhmätyöskentelytiloja tai miten tahansa, millä nimellä kutsutaan, niin halutaan myös tallentaa. Eli jos on sellaista tilannetta, että kaikki osallistujat ei pääse paikalle, tai sitten meillä on joku infotilaisuus, tai sitten halutaan vaan ottaa siitä työskentelystä yksinkertaisesti tallennetta katsottavaksi tulevaisuudessa, että hei, että mitäs kaikkea me silloin tehtiinkään. Niin hyvin tärkeä ominaisuus on myös sitten se kokouksen tallentaminen. Ja kuinka se kokouksen tallentaminen sitten tapahtuu, niin nyt ne kolme pistettä, missä puhuin tuossa jo aikaisemmin, mistä me saadaan lisää näitä ominaisuuksia, niin siellä on sellainen kohta kuin aloita nauhoitus. Eli hyvinkin yksinkertaisilla stepeillä siellä kokouksen sisällä, niin me päästään sitten laittamaan toi nauhoitus käyntiin.
Ja kun nauhoitus valitaan päälle, niin siitä tulee tällainen, niin kun ihmiset siellä näkee, kaikki ihmiset, ketä teillä kokouksessa on, niin näkee, että hei, että kokousta tallennetaan. Mutta on aina hyvän käytännön mukaista, että ennen kuin tallennetta laitetaan päälle, niin kerrotaan sitten, että hei, että tallennetta nyt aletaan ottaa ja tallenne lähti käyntiin nyt. Ja muistetaan sellainen asia, että nyt kun viime vuosi varsinkin toi mukanaan sen, että näiden kaikenlaisten etätyöjärjestelmien ja viestintäjärjestelmien käyttö on kasvanut niin hurjasti, niin meillä on viivettä näissä. Esimerkiksi tallennuksessa saattaa olla sellainen, että hei, että se ei nyt ihan sillä sekunnilla lähekään päälle, vaan siinä saattaa olla pieni viive. Eli myös ihan rauhassa sitten, ja kannattaa niin kuin ottaa siihen aina vähän sitä varoaikaa, kun vaikka tallennetta lähdetään laittamaan päälle. Et joskus voi käydä niin, että alustalla on vaikka ihan todella paljon ruuhkaa ihan siinä hetkessä, että tallenne ei lähdekään heti päälle, vaan vaikka ihan muutaman minuutin päästä pystyy sitten laittaa tallenteen päälle. Tämä ei ole mikään semmoinen pelottelujuttu, eli tosi usein Teams toimii ihan hyvin, mutta halusin vain kertoa, että tämmöinenkin on mahdollista. Ja näihinhän kannattaa aina sitten varautua. Eli esimerkiksi, jos on semmoinen tosi oleellinen ottaa se tallenne, niin ehdottomasti kannattaa niin kuin jättää siihen ihan vähän sitä varoaikaa, että hei, että jos se tallenne ei ihan sillä sekunnilla käynnistykään. Mutta sitä ei tarvitse jäädä arvailemaan, että milloin se on käynnistynyt ja milloin ei, vaan siihen tulee tällainen, sulle, siihen oman ikkunan tulee tämmöinen selkeä, että hei, tallennetta tallennetaan. Ja nyt sitten toi toinen kuva tuossa keskellä niin on se näkymä, kun se tallenne on sitten laitettu poikki. Eli se toimii ihan samasta kohti, mistä aloitetaan nauhoitusta, niin sen sijaan vaan, että meillä lukee siinä aloita nauhoitus, niin sitten me päätetään se nauhoitus sitä kautta. Ja nyt kun se tallenne on laitettu poikki, niin siihen tulee tosiaan tällainen teksti, että tallennus keskeytettiin, löydät linkin tallenteeseen kokouksen keskusteluhistoriasta. Ja lisäksi siis, että tänne kokouksen keskusteluhistoriaan tulee linkki siihen tallenteeseen automaattisesti, niin meille tulee tänne henkilökohtaiseen Microsoft Stream-palveluun myös tämä tallenne automaattisesti. Eli on kaksi paikkaa, minne se menee. Eli sinne Stream-palveluun ja lisäksi sitten tähän keskusteluun niin kuin tähän chatti-ikkunaan tulee myös se tallenne siitä. Ja sitten täällä Microsoft Stream-palvelun kautta me pystytään jakamaan tätä linkkiä myös eteenpäin halutuille henkilöille. Ja sitten niin kun nostasin tähän vielä esille sen, että hei, että kun me kokousta tallennetaan, niin kaikki, minkä myös niille osallistujille näkyy ja kuuluu, niin se kuuluu myös siinä tallenteessa. Stream-palvelun kautta pystytään nappaamaan sitten esimerkiksi alusta tai lopusta pois, jos tarvii ottaa ja leikata tätä tallennetta ennen kuin sitä pistetään eteenpäin, vaikka sitten niille ihmisille, jotka ei tässä kokouksessa tällä hetkellä tai sillä hetkellä olleet. Eli Stream antaa myös pieniä leikkausvaihtoehtoja sitten sieltä, kun me kokous on tallennettu. Noin, nyt ollaan nopealla tahdilla käyty Teamsissa pitämässä kokouksia ja vähän keskusteltu ja jaettu tiedostoja ja kaiken näköistä sen meidän oman tiimin ja, tai organisaation sisälle eri tiimeissä ja eri kanavilla. Niin mikä on sitten vielä semmoinen huipputyökalu täällä Teamsissa? On sitten se planneri. Eli nykyisinhän meillä on ihan hurja määrä erilaisia sovelluksia puhelimeen, tietokoneelle, erilaisia työkaluja, että me pystytään sitä omaa työtä organisoimaan. Mutta yksi hyvä työkalu on tosiaan tämä planner. Ja mitä etuja tässä plannerin käytössä on, niin on tietysti se, että meillä se on sen saman työkalun sisällä. Eli meillä on siellä sisällä se meidän kalenteri, meillä on siellä ne tiimit, tiedostot, ja sitten me voidaan käyttää lisäksi tätä planneria. Ja plannerin kautta me pystytään jo kirjoittamaan ylös sitä meidän omaa tehtävälistaa. Sen lisäksi muut ihmiset pystyvät, eli me pystytään tekemään tämmöisiä jaettuja suunnitelmia. Eli mietitään, että jos meillä olisi vaikka yhteinen projekti, ja me halutaan yhdessä jakaa erilaisia tehtäviä eri ihmisille, niin me pystytään tekemään täällä semmoinen jaettu suunnitelma.
Ja silloin me pystytään määrittämään, että hei, että kuka tässä suunnitelmassa tekee mitäkin. Ja ne näkyy sitten täällä meidän planneri-osiossa siellä Teamsin sisällä, että hei, että mitkä on niitä minulle määrättyjä tehtäviä. Ja kuten näette, niin tuolla on lisäksi tuollaisia erilaisia kohtia, eli siellä on tärkeät suunnitellut, sinulle määritellyt, niin myös pystyy laittamaan erilaisia tärkeysasteita näille tehtäville. Et jos on jotain semmoista hyvin akuuttia, niin tämä helpottaa siinä oman työn myös priorisoinnissa, että hei, että mitkä asiat on niitä tärkeitä, mitkä tehdään ensin. Ja tehtäviä pystyy niinkin näppärästi tekemään, kun avaa sieltä ton Tasks ja Plannerin ja To-Doon, ja sitten siellä on, valitaan, että lisää uusi tehtävä, ja lähdetään kirjoittaa siihen uutta tehtävää. Ja kun näitä tehtäviä on tehty, niin ne pystytään sitten nappaamaan suoraan sieltä tehdyksi. Eli myös yksi työkalu sekä sen oman työn organisointiin että jonkun tietyn tiimin sisällä, kun tehtäviä jaetaan, niin pystytään käyttämään tätä siihen, että hei, että pystytään katsoa ensinnäkin, jos meillä on sellainen työvaihe, joka vaatii vähän kaikilta jotain, niin pystytään katsoa, että hei, missä me ollaan menossa, että joko toi mun tiimikaveri on tehnyt sen asian, mikä mahdollistaa taas sitä, että mä pystyn viemään sitä jotain tiettyä juttua eteenpäin. Eli ehdottomasti kans suosittelen tutustumaan tuohon planneriin sieltä, koska kannattaa hyödyntää kaikkia, mitä se Teams sieltä meille tosiaan tarjoaa. Ja mulla käytössä päivittäin, eli todettu hyväksi, mutta sanoisin aina näissä työkaluissa tietysti sen, että jokainen meistähän on erilainen, ja jokainen meistä ehkä tarvitsee erilaisen työkalun siihen oman työn organisointiin, eli mä en voi suoraan sanoa tämän plannerin kohdalla, että hei, että tämä on jokaiselle hyvä, tai tästä tulee sulle suuri hyöty, vaan näitä on vaan lähettävä kokeilemaan ja kahtomaan, että koska jokaisen näistä esimerkiksi ajanhallinnan työkalusta kuuluisi olla semmoinen, joka oikeasti helpottaa sitä sun työtä. Toki aina alussahan on hankaluutta, mutta jos se alkaa pidemmällä aikavälillä tuntua sillä tavalla nihkeältä, että hei, että tämä ei oikeasti nopeuta tai helpota tai vie mun stressiä pois, vaan enemmänkin toisinpäin, niin silloin kannattaa miettiä, että onko se työkalu just sitten sopiva minulle. Noin. Nytpä ollaan menty tuon minun slideshowni läpi hyvin kovaa tykitystä Teamsista, mikä teillekin on tietysti hyvä, että saatte tästä sitten sen tallenteen, niin pystyy palaamaan sitten näihin kaikkiin asioihin. Mä kiitän tästä PowerPoint-osuudesta, ja nyt aika on sillä tavalla, että meillä on sellainen 6 minuuttia aikaa tähän loppuun, niin tosiaan keskustella tästä Teamsista ja esittää niitä kysymyksiä. Kysymyksiä, että voin ottaa sieltä kysymyksiä vastaan. Mitäs Merja, onko meillä siellä chatissa kysymyksiä tullut tässä esityksen aikana? Joo, kiitos Maiju loistavasta esityksestä. Aloitetaan sillä. Ja kyllä siellä on tullut useampiakin kysymyksiä tuonne chattiin. No niin. Kauhulla odotan, osaanko vastata. niin ensimmäinen kysymys liittyy siihen PowerPoint-esityksen jakamiseen tai ylipäätään mihin tahansa jakamiseen, että miten pystyy seuraamaan chattia tai osallistujalistaa tai esimerkiksi käden nostamista samaan aikaan, kun jakaa esitystä tai näyttää. Joo, eli Teamsissähän, kun jaetaan sitä näyttöä, niin sen pystyy pitämään sen Teams-ikkunan esimerkiksi tuolla alhaalla. Eli tässähän on moni, sä voit pitää joko sen sun koko ikkunan auki niin, että sä näet sun esityksen, sä näet sen chatti-ikkunan samaan aikaan, tai sitten jos sä näet, tai jos sä jaat vaikka jotain tiettyä esitystä, niin sä pystyt laittaa tämän Teams-ikkunan sinne oikealle alas ja seuraamaan sitä chattia, eli sä pystyt valitsemaan sieltä sitä näkymää pitkin sitä kokousta, että miltä se sulle näyttää. Eli hyvin monenlaisia ominaisuuksiahan se Teams antaa siihen, että hei, että miltä se näyttää milloinkin. Eli ei kun vaan testailemaan, että mikä on se miellyttävin sitten itselle ja mitkä on ne asiat, mitä haluaa seurata pitkin sen esityksen. Juuri näin. Sitten siellä oli seuraava kysymys breakout roomeihin liittyen. Kysymys oli, että voiko breakout roomeja ajastaa. Eli oletan, että tämä tarkoittaa sitä, että olette breakout roomissa 25 minuuttia ja sitten palaatte takaisin päätilaan. Hyvä kysymys. Siinä vaiheessa, kun tämä
Breakout Roomsin esitys on tehty, niin silloin ei ollut ajastusvaihtoehtoa. Eli minun tietoni mukaan tällä hetkellä ei ole sellaista vaihtoehtoa. Eli nyt muistuttaisin aina, että näihin tulee koko ajan esimerkiksi Breakout Roomsin uusia ominaisuuksia. Mutta tällä hetkellä niin kuin viimeisin, mitä minulla on tieto, niin ei ole tällaista ajastusvaihtoehtoa ollut. Joo, ihan samaa mieltä on itsekin, että sitä vielä ei ole siellä toisin kuin esimerkiksi täällä Zoomissa. Mutta, joo. Kyllä, mutta näkisin, että se saattaa olla ihan vain päivien kysymys, että se napsahtaa yksi päivä meet, niin siellä se ominaisuus on, että sitähän oikeasti kehitetään koko ajan. Mutta semmoinen on tämän hetken tieto. Kyllä. Ja sitten täällä oli vielä tämäkin kysymys, että Teamsissähän ei ole kokouksen aikana, että siellä mahdollista laittaa näitä yksityisviestejä. Kun sä laitat viestin nyt chatissa, niin se menee kaikille automaattisesti. Kyllä. Eli silloin meillä on se koko, jos me kaikki, ketkä osallistuu siihen kokoukseen, niin pystyy näkemään. Ja muistetaan myös, että se keskusteluhistoria siitä kokouksesta, niin sehän näkyy niin kuin osallistujille. Mutta mikä tähän, jos haluaisi lähettää, niin sullahan voi olla erillinen ikkuna Teamsista auki yksityiskeskusteluna tälle henkilölle. Eli jos on jotain sellaista asiaa, jota haluaa vaikka tiedätkö, laittaa muistiin toiselle henkilölle, joka ei siinä kokouksessa sillä hetkellä ole, niin sullahan voi olla toinen ikkuna auki, jossa sä sitten tälle laitat chattia tälle ihmiselle. Eli muistetaan myös se, että voi olla useita eri Teams-ikkunoita auki, että se ei tarkoita sitä, että kun meillä yksi kokous on käynnissä, että sulla ei voisi olla sitten muita sieltä auki. Kyllä. Gabriela kysyi tuolla matkan varrella, että saanko käydä pienryhmät tilassa, mutta oletan, että se koski nyt niin kuin tässä koulutuksen aikana. Ja nythän me ollaan koulutuksessa Zoomissa eikä Teamsissa, niin se kokeilu ei onnistu. Sitten siellä on kysytty, että voiko parantaa näkyvyyttä, kun näytetään videoita, että kuva ei pysähdy eikä ääni pätkisi. Se onkin hyvä kysymys. Se onkin hyvä kysymys, mutta tähänhän vaikuttaa nyt sitten hurjan moni asia. Eli tähän vaikuttaa se meidän oma kaista, mitä meillä on, minkälainen netti meillä on, miten siellä on liikennettä, miten sillä ihmisellä, jolle me näytetään, minkälainen kaista sillä on. Eli suoraa vastaustahan tähän niin kuin sitten ei ole, että mitkä on ne asiat, mutta ehkä näkisin, että tähän nyt vinkkinä, mitä keksin, niin on se, mitä Merjamikin tuossa alussa puhuttiin, että ei pidä sitten niin kuin kaikkia päällä, eli että kaikilla on vaikka kamerat päällä ja kaikilla on samaan aikaan mikit päällä ja siellä, niin kuin, että, on, että sitten voi niin kuin näillä asioilla lähteä sitä karsimaan, eli otetaan vaikka kaikki ne kamerat pois käytöstä, niin silloinhan meillä jää enemmän sitä kaistaa sille videon näyttämiselle. Kyllä. Ja aina on hyvä muistaa, että joskus ne ongelmat on vain itsellä eikä muilla. Niin. Sekin on tosiasia. Ja just se, että joskus voi olla nimenomaan niin, että kaikille muille näkyy hyvin, mutta minulle ei. Eli sitten vinkkinä antaisin aina tähän ryhmätyöskentelyyn esimerkiksi Teamsissa, että otetaan niin kuin ne muut sillä tavalla huomioon, että muistetaan aina, kun vaikka lähdetään niin kuin keskustelussa puhumaan sitä, että hei, että mulle ei kuulu eikä näy, niin että jos on vaikka kesken esityksen, että mielellään käytetään vaikka tästä chattia siihen, että hei, että onko muilla samaa ongelmaa, koska jos varsinkin puhutaan, että meillä on kymmeniä ihmisiä siellä samassa kokouksessa, niin jos olet sinä ainut, joka on tosi harmillista tietysti, että joku ei näy, mutta että muistetaan siinä niin kuin huomioida ne muut. Juuri näin. Sitten siellä oli kysymys noista ryhmätyötiloista, että toimiiko ne, jos on osallistujana, niin yhtä lailla selainversiossa kuin työpöytäversiossa? Kyllä pienryhmätiloihin pystyy menemään myös selainversiossa, eli ei estä pienryhmätyöskentelyä. Kyllä. Sitten on vielä tuossa näytön jakamisesta, voiko hypätä PowerPoint-esityksestä videoon ja sitten taas takaisin PowerPointiin. No nyt mulla kävi pätkäs. Kuulin sen, että voiko hypätä PowerPoint-esityksestä videoon ja sen jälkeen taas takaisin. Joo, eli kyllä. Eli tätä näyttöä, kun sä jaat, niin sähän pystyt sieltä sitten niin kuin välistä laittamaan, ottaa sen näytönjaon pois ja sitten vaihtaa uuden tilalle. Eli onnistuu kyllä, mutta tässä on just se, että jos sulla on työpöytänäkymä, niin silloinhan se näkyy koko ajan kaikki, mitä sä teet.
Eli se on se vaihtoehto, jos sä haluat useita, niin kun haluat montaa näyttää sen saman kokouksen aikana, niin mä sanoin, että silloin kannattaa mieluummin jakaa suoraan se koko työpöytä, muuten sä joudut lähtemään pois tulemaan tai ottamaan näytönjaon pois, laittamaan päälle. Mutta jos se on joku tämmöinen yksittäinen vaihto, niin sitten vaan näytönjako pois päältä ja uusi näytönjako päälle. Ja yleensä nämä aika nopeasti toimii, eli ei tarvitse odottaa tai tarvitse ajatella, että se viive olisi hirmu pitkä. Kyllä. Sitten tuolla on itse asiassa joku pohtinut, että mitä tuo aikaisempi kysymys tuohon pienryhmätilassa käymiseen liittyy, niin se saattakin toki tarkoittaa, että tämä oli ihan hyvä. Ja voiko kouluttaja käydä pienryhmissä seuraamassa tekemisiä? Kyllä, eli sehän pääset tänne pienryhmään myös itse katsomaan, että mitä siellä oikein tapahtuu. Eli sä pystyt surffailemaan sitten näiden ryhmien välillä. Ja yleensähän kouluttajan kannattaakin käydä kurkkaamassa, että hei, että ylipäätänsä että se pienryhmä niin kuin toimii. Että tarkoitan sitä, että siellä ihmiset pystyy keskustelemaan ja se on lähtenyt liikkeelle se ryhmätyöskentely. Sitten siellä on vielä näitä kysymyksiä, on oikein mukava määrä täällä, tuo breakout room. Videon äänen jakaminen on välillä hankalaa, mistä se voi johtua? Tämä on hyvä kysymys. Videon äänen jakaminen. Eli tarkoitetaankohan tässä sitä, että kun kokoukseen jaetaan jotain, ei omaa videota, vaan jaetaan ulkopuolista videota. Veikkaisin, että ehkä olisiko kysymys siitä. Olettaisin, että vaikka jos YouTube-videota jaa. Niin. Joo. Kyllä. No tässähän voi tulla just sitten se myös esimerkiksi se kaistaongelma sinällään. Eli meillä voi olla vaikka, videohan vaatii tosi paljon sitä kaistaa ja sitä just superhyvää yhteyttä, niin joskus voi olla, että sitten sieltä ei tule joko kuva tai ääni kunnolla. Tai sitten voi olla myös tämmöistä, että tietokoneella omilla asetuksilla on jotain. Esimerkiksi sen äänen jakamiseen. Eli siinä voi olla sitten montaa syytä näihin. Joo. Mun kokemuksen mukaan ne yleensä liittyy nimenomaan siihen äänen jakamiseen, että se ei sitten sieltä YouTuben, esimerkiksi YouTuben kautta vaan jakannut se ääni ennen kuin vähän muuttaa niitä asetuksia. Kyllä. Joo. Sitten täällä on vielä kysymys, että saako keskustelun kilahdusäänen pois, kun viesti saapuu työryhmäläisille? Kyllä, eli siis omista asetuksistahan sä pystyt valitsemaan, että millä tavalla sä haluat vastaanottaa näitä viestejä. Eli omista asetuksista pystyy hyvinkin hallinnoimaan sitä omaa Teamsin käyttöä. Ja muistetaan myös sit se älä häiritse tila. Eli se on, mistä puhuinkin, että se on mulla usein käytössä. Et silloin kun mä oon älä häiritse tilassa, niin ne viestit ei tuu, ne ei niin kuin pomppaa näytölle esim. Ollenkaan. Ja täällä on osallistujiltakin tuohon ääneen vinkkejä. Muista pistää jakokohdasta käyttöön tietokoneen äänenjako. Ja välillä riittää se tietokoneen äänenjako ja välillä ei. Eli näin. Nämä on näitä haastavia juttuja. On. Ja näissä niin kuin, suosittelen sitten vaan lähteä vähän venkslaille ihan heti, niin kuin, että kokeilee erilaisia juttuja sieltä. Ja joskus voi olla myös selaimen asetuksissa, eli tämän sanon vielä nyt sitten näytönjakoon esimerkiksi liittyen tai videojakoon, niin selaimen asetuksissa voi olla tällaista, että joka blokkaa sitten sen, että me ei pystytä tätä tekemään, niin joskus voi auttaa se, että sä vaihdat selainta, jos ei ole käytössä työpöytäversio. Juuri näin. Sitten täällä on vielä kysymys, mitä välineitä ryhmätyötiloissa on osallistujien käytettävissä? Mitä välineitä? Eli nyt tarkoittaa varmaan siis sitä Teams-ikkunaa, että pystytään keskustelemaan ja muuta. Mm. Eli ryhmätyötilahan näyttää aika lailla samalta sinällään, mitä niin kuin se perus Teamsin tila. Eli puhutaan ihan samanlaisista huoneista kuin se Teamsin kokoustila. Samat välineet käytössä. Kyllä. Joo. Vanha Adobe Connect-käyttäjä iski tällä kysymyksellä, niin Joo. Sori. Hyvä kysymys. Oli hyvä. Joo. Erittäin hyviä kysymyksiä ja semmoisia niin kuin tarkentavia, että saa tästä suurimman hyödyn irti, niin kannattaa hyödyntää aina nämä. Kyllä. Siinä ne taisi olla ne tämän. Toi oli vielä tuolla, toi voiko opettaja jakaa esimerkiksi kuvan breakout-tiloihin. Tämä tarkoittaa varmaan sitä, että saako saman ja on kaikkiin breakout-ruumeihin yhtä aikaa.
Ja sehän ei ole mahdollista. Ei ole mahdollista, joo. Eli ne on kuitenkin erillisiä huoneita, ne kun lähdetään. Eli me hypätään niin kuin erilliseen huoneeseen kuitenkin täysin. Sitten toki onnistuu, kun tullaan takaisin tähän alkuperäiseen. Juuri näin, kyllä.